kappale 14 sulkujen poisto ja merkkikaavio. Aina kun meillä on samanmerkkiset vierekkäin, niin sä poistat sulkuja. Se on plus. Eli 2 vierekkäin olevaa plusmerkkiä ja 2 vierekkäin olevaa miinusmerkkiä. Niin korvataan pelkällä plusmerkillä, kun poistetaan sulut tosta. Erimerkkiset vierekkäin. Plus, miinus taikka miinus, plus, ei ole väliä kumman päin. Se on aina miinus. Laitetaan laskuesimerkkejä tänne jokaisesta 4 eri tapauksesta. 13 plus 4. Sä lisäät 13 positiivisen luvun. No se on tietysti 13 plus 4 eli 17. Näin. Esimerkki tästä. Sä vähennät 15 jonkun negatiivisen luvun, vaikka luvun miinus 2. Kun vähennetään negatiivinen luku 2 miinusta vierekkäin, se kääntyy pluslaskuksi. Ne on eri puolella nollaa. Jos sä suuremmasta luvusta vähennät pienemmän, on eri puolella nollaa lukusuoralla, niin sun pitää laskea yhteen silloin. 15 plus 2 on, tästäkin tulee 17 näin. No sitten esimerkki tästä kolmannesta tapauksesta. 16 plus miinus 4, eli sä lisäät 16 negatiivisen luvun. Jos lisätään negatiivinen luku, niin se on käytännössä vähennyslasku 16 miinus 4, eli erimerkistä vierekkäin korvataan pelkällä miinusmerkillä, vastaus 12, näin. Ja sitten tuosta vielä esimerkki. 18 miinus plus 3. Eli vähennät 18 positiivisen luvun 3, niin tuolla plussaa tossa ei ole mitään virka. Plus miinus korvataan pelkällä miinusmerkillä. Kaikki tietää 18 miinus 3 on 15. Näin.